Morjesta vaan, Nallu täällä uuden FIFA-videon parissa. Tänä päivänä avataan Bundesliga Guaranteed Touch-paketti ja katsotaan vähän, että mitä SPC:tä on tullut. Ei niitä paljon tullut, mutta katsotaan silti. Elikkä, no, mitä kaikkea täällä nyt on, niin Bundesliga Upgrade-systeemit tuli. Tuliko ne jo tuolla niin maanantaina? Joo, taisi tulla itse asiassa. Mä taisin puhuakin noista jo. Maregan Totsi ja Flashback Jonas. Näin kumpikaan oikein kiinnostaa mua, mutta mä saatan tästä Jonaksesta tehdä tämän 83 osion, koska tää on kuitenkin aika halpa ja tästä saa megapaketin. Ja mulla on edelleen noita 83 duplikaatteja, niin mä saatan tehdä ton kyllä tuolta. Tots Marega, niin tää on mun mielestä niin oikeesti hintalaatusuhteeltaan aika piru hyvä kortti. 6'1 high medium, 3-3 se ei oo mikään paras, mutta nää statsit on todella kovat, eli jos kaipaatte todella hyvää supersubia, niin tehkää ihmeessä. Sieltä saa vissiin ihan OK-pakatkin talteen. Ei ole mitenkään niin kuin ihan hirveän kallis, mutta mä en tuu tätä tekemään, koska mulla on Nibra vaihtohyökkäinä. Se riittää mulle oikein mainiosti. Liiga SPC:tä mä oon taas täältä väsännyt. Seuraavaksi pitäisi toi Valioliiga aloittaa uudestaan, mutta mä aloitan sen vasta seuraavan pakettien avauksen jälkeen, kun mä oon saanut lisää Valioliiga kultapelaajia klubiin. Etten joudu ostelemaan niitä vielä hirveesti ja Futswapit lähtee kohta pois, joten menkää ihmeessä tekemään. Mähän tosiaan tein tällaisen Premium Gold Player paketin ja sitten mä tein Ultimate paketin, eli mulla oli 12 tokenia yhteensä. En sitten sen enempää niitä keräillyt, mutta joo, nyt sitten tosiaan Bundesliga Guaranteed pakka ja sitten pari 81 plus pakettia. Elikkä ei aveta normipakkoja tänäpä. Mä avaan ne sitten niin torstaina, tai video tulee varmaan perjantaina, mutta avaan ne kuitenkin torstaina sitten Food Champions-palkintojen yhteydessä. Mutta tein näitä 81 plusia nyt pari kappaletta, koska Bundesliigassa on vissiin vaan joku 50 kappaletta 81 niin kuin plus kultapelaajia, rareja, niin täällä on ihan hyvä mahdollisuus saada Touch-kortteja, jotenka ajattelin, että tehdään näitä nyt pari kappaletta. En tuu tänne enempää näitä tekemään, koska jälleen kerran nämä vaatimukset on harmillisia, että kun pitää olla full kulta, rare, Bundesliga team, mutta se on Volkaut, onko se Totsi? Ei joo, ai että, kuka tää sitten on? Se on sitten Mülleri, kyllä. No ei siinä, 86 Müller, kyllä mulle kelpaa, menee hyvään SPC-käyttöön. Mutta olispa ollut Totsi. Totsi oli kyllä maistunut. Mutta sitten taas toisaalta ei niin kuin Untrade Bundesliga Totsia ole paljon, ketä mä haluan. Että katsotaan kohta lävitse, että ketä mä tuosta Guaranteed-pakasta haluan, mutta näistä ei tullut sitten Totsia. Ei siinä. Ei saatu Totsia, mutta ei paljon haittaakaan. Ja toi on nyt sitten harmillisesti duplikaatti Untrade. Mutta nyt sitten tosiaan tämä Bundesliga Guaranteed-pakka, ja täältä nyt ei näe sitä full-tiimiä, mutta tossa nyt ainakin tuo Marco Reus yksi sellainen, että mä haluan, että Marco Reus ja Kai Havertz on niin kuin ne kaksi pelaajaa. Jos mä oman kuvan niistä saan, niin mä oon todella tyytyväinen, koska ne kaksi on oikeastaan ainoat, ketkä menis mun tiimiin. Se Dakosta olisi ehkä ihan mielenkiintoinen, mutta mä en halus tiputtaa Arnoldia, se on ollut niin hyvä, niin en sitten tiedä, ja sit menisi ton Van Dijkin linkkaaminenkin vaikeeksi. Mutta ei siinä. Reus tai Havertz, ne on nyt ne kaksi pelaajaa, joita mä todellakin metsästän täältä. Jos toinen niistä saadaan, niin tää on mun mielestä todella onnistunut. Tää SPC:hän tosiaan makso 85 reitte tiimin ja yhden Touch-pelaajan. Mä käytin siihen Touch-pelaajana Ounanan ja sitten joku 6 liiga SPC-korttia taas sain heitettyä pois, niin se oli ihan hyvä. Nyt sitten jäi. Come on. Otan tämän nenäpakettina. Reus tai Havertz. Jompikumpi. Jos ei se ole Saksan lippu, niin sitten tämä ei ollut niin täydellinen menestys. Tuosta lähtee auki. Come on. Come on. Reus tai Havertz. Jompikumpi. Jompikumpi. Come on. Come on. Se on Saksa. Se on Halstenberg. Okei, ei saatu tuolla niin Reusia tai Havertzia, eikä tää Halstenberg kyllä tosiaankaan tuu tuolla mun tiimiin menemään. Telles on paljon parempi kuin tämä, mutta ei siinä. 6'2", high medium. Onhan nää niinku ihan ok.
pacea pitäisi vaan lisätä jollain Shadowilla tai jollain, mutta kyllä mä mieluummin pidän tuon Tellesin tuolla. Tää tulee menemään jonkin SBC:hen sitten. No ei siinä, ei toi niin saatu Roycea tai Havertzia, mutta ne on kyllä toinen aika piru hankalia tosta nostaakaan. Kun ovat sen verran harvinaisia kortteja kuitenkin, mutta nyt on sitten ihan hyvä määrä noita Untrare Tots-kortteja. No ei tää paljon. Bruno ja Halstenberg ja Rice on edelleen. Ja Ekkesteini. On näitä nyt jonkin verran täällä, mutta joo, ei varmaan tuolla niin tällä kertaa tänäpä, että nyt vähän lyhkäisempi FIFA-video. Viime pakettia naukset on ollut niin pitkiä videoita, että heikompia hirvittää, joten jätetään tää varmaan nyt tähän. En mä nyt rupea tässä mitään matsia pelaamaankaan. Jotenka ei siinä. Me nähdään sitten ensi kerralla jonkin uuden videon parissa. Se olisi morjes!